tänään Helsingin tuossa ST ja syötiin aamupalaa ja join tahvit. Se on tietysti hyvä tahvi, mitä muuta ja rettänä mutana. Semmoinen pitätahvi, niin kuin pussi, mihin laitetaan vaan vettä päälle, se on siinä. Ja me lähdetään nyt melottaa tuonne samaan suuntaan, mistä me eilen me tultiin tänne yöpymispaitalle. Niin mennään sieltä sillan ali ja sitten sinne niin toiselle puolelle, ja siellä ollaan sitten yötä. Ja tavastetaan ja näin edelleen. Ja lähdetään tuonne vettitavarat patattuu ja tasattuu ja niin edelleen. Ja meidän talastin tässä, mutta ei nyt tullut tärppiä ollenkaan. Tää on niin matalaa tää vesi, että siti voi johtua, mutta me tehdään niin, että me lähdetään tonne meloon, niin me vähän pysäytetään, ei ehkä jota sieltä, mutta vähän pysäytetään ja talastetaan ja näin edelleen. Toivottavasti sit siellä seuraavassa yöpymispaitassa on sit vähän syvempi, että pystyy uida ja sitten myös pystyy talastaa. Mutta toinen niin. Tuota tulin ja nyt mä oon täydellyt tähän asti ja mulla on vettä tohon niinku polveen asti ja saa tävellä aita pitkälle tulee syvää, jossain kohtaa tulee syvää, jossain kohtaa matalaa. Se on niinku melomisessa, että me melotaan, kun tultiin tuolta suunnassa, oli syvää, matalaa, niin tällaista tää on. Tää on vähän niinku päännössä, päännössäkin on semmoista matalaa vettä, johon tietysti sitten syventyy. Tosi hyvin toi tylmä vesi tai toi viileä vesi. Tää on aina enää niinku ennen kuin lähtee melontaa, niin täällä uimassa tuosta tuuma päivä, niin virkistää tosi hyvin kun menee uimaan ja sitten lähtee meloon, niin suosittelen tämä ennen lähti meloon uimasta. Pitistä tosi hyvin ja sitten on kiva meloa tätä pitää ottaa. Että meillä ei täällä niin pitkiä mattoja ole, mutta jos ootte vähän enemmän kuin viiton, niin saattaa sen aina tälleen tehdä siinä uima tuosta. Se raitastaa itseäsi. Ja sitten myös se, että kun olette uimassa, niin hyttysiä ei silleen tule paljon sun iholle jalapissa. Pysytettiin talastamaan, talastetaan tässä tanotista. Tässä on tällainen matala tohta, mutta vähän syvä tuo meidän ranta tuossa äsken oli. Niin tässä voi olla, että tässä saa talaa eniten. Enpä siis paremmin tuossa, missä otin yötä. Heitetään pari heittoa tässä ja sitten jätetään mattaa ja pysytään taas heittää. Tällaista tämä on hyvä, tämä tanotti. Meillä on tää homma. Tai siis pysymys talastatti samalla meloa. Jätetään mattaa tohti teidän paittaa tai yöpymispaittaa ja jos tulee jotain hyvää tohto vastaan, niin heitetään siinä muutama heitto ja sitten taas mattaa ja sitten sulla on meidän yöpymispaitalla, niin sitten me ollaan nyt sitä teltasta tai näin, niin voi siinä teltaa.
heitellä, jos ei ole matalaa, tai mennä vaikka tanosilla sitten siinä. Tiedän, mutta tohta. Tää on mahtavaa, että saadaan kaikki tavarat. Tänne yöpymispaikalle, tosi hieno, hieno maisema, hieno hietoranta. Tässä on hyvä puoli se, että tää on joo matala, mutta tää on sitten aita syvää jossain päin, niin hyvä mahdollisuus talastaa tästä ja sit myös uida. Tässä tää on niin syvää, niin ei oo niin näitä telää niin pitää mattaa, eli tässä on vähän matalaa, sitten vähän matala ja sitten aiti syvä. Mut joo, aletaan valmistaa nyt pää, tai niin suoranosta lähti yhden aita, piti lähteä vähän aikaisemmin, mutta ei nyt sitten aita mut tuinentiin ja aletaan nyt eteen sitten ruotaa ja sit jos on näitä, niin sitten jotain, mutta mä uistelen tässä talastan ja niin.
salassa tuolla syömällä tanootilla. Oli tärppejä mulla vähäsen ja kyllä siellä pomppiin salan, mutta ei saatu sitten ylös. Mennään tuonne telttaan sillailee vähän edes vielä tuota ohjelmaa ja sitten tutellaan, niin se osaisi. Tuohon tulee 11. Ja Anto lasta ihan tohtaa, mutta nousee ihan tohtaa, että täällä ei ole pimeästä tietoa. Mutta jos mä tässä enää mitään tuvailen, niin mä yritän nähdä huomenna. Aamupalan mennä tässä. Huomiseen.